Tervehdys Inderes TVn katsojat. Meillä on nyt haastattelussa Olli Noksokoiviston Leadeskin toimitusjohtaja. Ja Leadesk julkisti tänään tilinpäätöksen vuodelta 2019. Aloitetaan vaikka siitä, että kerro pääkohdat siitä, miten teillä meni 2019. Joo, kiitos Petri ja terve myös sinne netin välitykseen. Kiitos, meillä meni 2019 oikein loistavasti. Eli alkuvuonnahan me listauduttiin, niin kuin kaikki varmasti hyvin muistaa. Siinä tietysti meni aika paljon johdon aikaa Q1:llä ja niin kuin organisaatio lähti siihen muovautumaan listayhtiön muotoon. Ja sitten jos katsotaan sitä eteenpäin, niin me panostettiin paljon tuotekehityksessä, erityisesti asiakaspalvelupuolen tähän käyttöliittymiimme ja niihin tapoihin, millä meidän asiakaspalvelun niin kuin meidän käyttäjät käyttää meidän ohjelmistoa. Ja tässä mun mielestä ainakin onnistuttiin erinomaisesti ja julkaistiinkin tässä nyt niin kuin tämän vuoden puolella sitten se myöskin asiakkaille. Sitten jos katsoo vähän myöhempään, niin Espanjan lähdettiin koemarkkinoimaan, lähdettiin katsomaan Espanjan markkinaa tarkemmin ja sitten loppuvuonna avattiinkin siellä toimisto. Ja siinä niin kuin viime vuoden tulokset toki vielä pieniä noin niin kuin euroissa, niin oli hyvinkin niin kuin rohkaisevia ja näytti siltä, että niin kuin se markkina toimii meille hyvin. Sitten jos ajatellaan taas sitten niin kuin myyntipuolta, niin kuin tämä orgaanista myyntipuolta, niin sillä puolella meillä tässä SaaS-liiketoimintamallista johtuen niin myyjien rekrytoinnit keskittyy Q4 ja Q1, ja siinä ollaan hyvin onnistuttu nytten tuomaan uutta osaamista meille sisään, ja meillä nousikin toi henkilöstöluku merkittävästi sieltä 60, reilusta 60 yli 80. Ja sitten toki myöskin sitten LeadVention puolen tämä transaktio oli siinä ajoittu siihen loppuvuoteen. Joo, voi tarkentaa tuosta, että montako ulkomaan markkinaa teillä tällä hetkellä on Leadeskissä? Joo, eli meillä on tällä hetkellä toimistot Suomen lisäksi Tukholmassa, Oslossa, Kööpenhaminassa, Berliinissä, Amsterdamissa ja nyt viimeisimpänä siis Madridissa. Ja täällä on ihan niin kuin jokaisessa maassa on siis ihan myyntitiimit, asiakaspalvelutiimit, jotka pitää huolta meidän asiakkaista ja tuo meille uutta asiakaskuntaa ja viemään ilosanomaa eteenpäin. Eli me halutaan olla samaan aikaan niin kuin superlokaali ja sitten hyperglobaali. Eli että pystytään palvelemaan todella laadukkaasti, paikallisesti. Ja tämä on erityisesti Euroopassa tosi tärkeä tämmöisiä kielialueet ja kulttuurit eroavat toisistaan. No, teillä on selkeästi kasvun painopiste nyt kansainvälisessä. On jo ylittänyt Suomen liikevaihdon tuon cloud-tuotteen osalta, mutta miksi Suomen liikevaihto oli sitten aika vaisua tässä loppuvuonna? Joo, ja tuossa on itse asiassa yksi niitä pääkohtia, mistä olen niin iloinen viime vuonna, oli, että tosiaan tätä nykyään ollaan nimenomaan eurooppalainen yhtiö. Eli yli puolet meidän liikevaihdosta tulee Suomen ulkopuolelta. Ja se niin kuin on kulttuurisesti tosi tärkeä. Se näkyy toki meidän henkilöstössä myöskin, eli meillä on monikulttuurinen työyhteisö täällä Suomessa ja ulkomailla. Ja siihen panostaan paljon. Jos sitten katsoo taas niin kuin Suomea, niin Suomen osalta niin meillä hiukan kasvu stagnalisoitu loppuvuoden puolella johtuen siitä, että paljon meni johdon resursseja tähän Adventure-järjestelyyn. Sitä ollaan nyt muun muassa sillä paikattu, kun tämä huomattiin, niin nyt meillä on tätä nykyään niin Suomessa oma myyntijohto. Ja niin kuin tätä Suomen toimintoja johdetaan nyt samalla tavalla kuin kaikkia meidän muita maayhtiöitä, kun aikaisemmin tässä oli hiukan niin kuin integroidumpi lähestyminen. Hyvä, ja sitten kannattavuudessa onko oikea tulkinta, että tosiaan tämä Suomen nyt ehkä fokuksen hieman karkaaminen, joka vaikutti liikevaihdon kehitykseen ja sitten nämä panostukset sitten tulevaan kasvuun, niin vaikutti siihen, että kannattavuus ei myöskään tuossa toisella vuosipuoliskolla noussut kovin korkeaksi. Kyllä, eli joo. Siis jos katsoo meidän kannattavuutta toisella vuosipuoliskolla, niin kuin sanoit, niin siinä tämä Leadventure-järjestely osataan vaikutti. Toinen oli tämä, että tässä saa liiketoimintamallissa, kun myyntiresurssit ja myyntiosaaminen kannattaa rekrytoida Q4 ja Q1,
euro tammikuussa on 12 euroa meidän liikevaihtoa, euro joulukuussa on vain euron, joten tästä syystä me panostetaan myyntirekrytointeihin aina heti alkuvuoteen, jolla on sitten toki tulosvaikutus siihen loppuvuoteen. Ja toki sitten, niin kuin tuotiinkin, niin meillä on asiantuntijapalvelut, joka on toki pieni osa meidän liikevaihtoa, mutta on kuitenkin niin kuin tärkeä osa, niin siinä hiukan jäätiin toivotusta tasosta, eli siellä laskutusasteen nostaminen niin auttaa myöskin kannattavuuteen. Lead Adventure-kauppa oli, teille merkittävä. Ensinnäkin nyt kirjastetaan aika hyvän myyntivoiton siitä, mutta jos katsotaan vähän eteenpäin, niin miten se muutti Lead Deskin liiketoimintarakennetta ja strategiaa? No ihan ensimmäisenä niin kun se muutti tässä niin kun sijoittajatarinassa tätä niin kun yksinkertaisesti huomattavasti. Enää ei tarvitse selitellä niin kaukaa, että mitä kaikkea meillä on. Meillä on hyvin yksinkertainen liiketoiminta. Nyt meillä on tämä meidän pilvipalvelu, jonka päällä me tarjotaan teleoperaattoripalveluita ja me tarjotaan jossain määrin myöskin asiantuntijapalveluita. Kaikki niin kuin liittyy hyvin pitkälti toisiinsa. Ja tämä on se meidän tuote, mitä me kehitetään, että ei ole enää mitään minkäänlaisia rönsyjä. Sen lisäksi toki niin kuin, mediassakin on huomioitu se, että meidän riskitaso pieneni täällä selkeästi, joka näkyy sitten siinä meidän tiedotteessa myöskin, että se riskiosio on aika uuden näköinen. Ja tietysti vaikuttaa sitten niin kuin kokonaisriskiin yhtiössä. Toisaalta sitten, jos katsoo pitkään jänteeseen, niin me saatiin ihan loistava pääomistaja siihen, uusi pääomistaja. Siihen ostettiin paljon lisää liiketoimintaa sisään, se on paljon isompi yhtiö kuin mitä se oli meillä nytten. Ja me ollaan siinä kuitenkin hyvällä siivulla vähemmistöosakkaana. Ja kun suomalainen niin kuin hyvin tunnettu ja hyväksi todettu pääomasijoittaja ottaa pääomistajuuden jostain, niin kyllähän siinä niin kuin tiedetään, että kyllä siitä niin kuin lähdetään tuloksia hakemaan. Mutta nyt sitten niin kuin toki he pystyvät taas fokusoimaan paremmin siihen omaan ydinliiketoimintaansa. No tähän liittyy vielä se, että saitte tuossa kaupassa jonkun verran taloudellisia resursseja lisää listautumisannissa saatujen resurssien lisäksi. Ja silloin kerroitte, että teillä on yrityskaupat, yksi fokusalue, niin mitä tälle alueelle kuuluu? Kiitos, se kuuluu oikein hyvää. Viime vuonna toki meillä oli paljon loppuvuonna asioita päällä ja niin kuin valitettavasti sinne ei ajettunut mitään muuta tämän Lead Venture lisäksi. Nyt meillä toki, niin kuin sanoit, niin meillä resurssointi paitsi niin kuin johdon puolesta nyt kohdillaansa, niin myöskin meillä on ne pääomat tehdä liikkeitä. Ja kyllä tässä niin kuin markkinassa huomataan, että paljon tapahtuu ja halutaan siinä olla aktiivisia ja toki niin kuin ollaan aktiivisesti myöskin katsottu erilaisia vaihtoehtoja, että nyt pitää sitten niin kuin fokusoida taas tähän tekemiseen ja katsoa, että mitä tämä vuosi tuo tullessa. No siitä päästäänkin sitten viimeiseen kysymykseen, eli millaiset näkymät annoitte tälle vuodelle ja missä teidän pääpainopisteet on tämän vuoden osalta? Jos katsoo meidän pääpainopisteitä, eli me avattiin Espanjaan nyt toimisto, se on iso investointi. Siellä niin kun haetaan selkeästi kasvua nimenomaan Espanjasta, mutta jos katsoo Espanjaa, niin espanjan kielinen markkina itsessään hän on laaja ja niin kun Espanjaa äidinkielenään puhuu maailmassa todella moni. Se markkina on kiinnostava meille. Näin ollen niin kun tänä vuonna me tullaan erityisesti panostamaan orgaaniseen kasvuun meidän olemassa olevissa markkinoissa. Ja se on meille tosi tärkeää. Niin kuin näkyy siinä, että me on rekrytoitu paljon. Meillä on nyt niin kuin hyvä asema niin kuin iskeä kiinni. Ja niin kuin Keski-Euroopassa ja niin kuin Suomen ulkopuolella kasvu on varmasti hyvä. Toinen, mikä nyt taas Suomessa katsoo, niin mä oon tosi tyytyväinen siitä, että viime vuonna me onnistuttiin julkishallinnon kilpailutuksia voittaa. Nyt mehän ollaan pitkälti oltu siltä pois siitä segmentistä ennen viime vuotta. Ja nyt tätä nykyään niin on nyt toivottavasti viedään tuotantoon ihan näillä näppäimillä niin useampikin. Et siinä on niinku selkeät. Ja sitten jos katsoo taas yritysostopuolta ja muuta epäorganista kasvua, niin toki siinä toivottavasti myöskin jossain kohtaa tuodaan jotain uutisia. Ja ohjeistuksen osalta, jos muistan oikein, niin lisäsitte aikaisempaa ohjeistuksen tämän vertailukelpoista sanaan tämän liiketoimintajärjestelyn kautta. Eli oliko niin, että kasvua, liikevaihtoa ja se pitäisi olla kannattavaa?
Kyllä. Eli me haetaan tänä vuonna ja tälle vuodelle ohjeistetaan, että vertaukeuposesti nimenomaan niin kuin sanoit, niin vertaukeuposesti tullaan kasvaa vahvasti ja pidetään yllä kannattava liiketoimintaa. Ja sitten jos katsoo taas keskipitkää aikajännettä, niin ymmärretään myöskin sitten, että yritykset on, niin kuin, kun ollaan voitollisia, niin jossain kohtaa sitten myöskin pyritään jakamaan osinkoa.